Life, not one story book. Kirjoitin Twitteriin, urheilu ei saa olla koko elämäsi. Jos se on, sinä olet elävä kuollut. Näin se on. Elämän kirja, sen pitää sisältää kaikki, mitä elämä voi tarjota. Jos takerrutaan yhteen ainoaan asiaan, se on minun elämäni. Sinä ajattelet, teet ja toimit yleensä yhden asian. Se voi olla mikä vain, urheilu, musiikki, vaikka luonto, yksi tyttö, yksi poika, koko elämäsi, sinulla ei mitään muuta ole. Ei hyvä, näin ei pidä toimia. Elämän kirja avataan kannesta A ja lopetetaan kanteen, takakanteen Ö. Ja siellä on kaikkea mahdollista maan ja taivaan väliltä löytyy. Avaa silmäsi, sydämesi, sielusi, elä koko elämää. Suomi Kennedy.